Ennen rekisteröitymistä Tennis-ässään sinun pitää liittyä Suomen Tennisliittoon kuuluvan seuran jäseneksi ja seuran pitää lisätä sinut pelaajarekisterinsä. Sieltä tiedot siirtyvät automaattisesti Tennis-ässään valmiiksi. Jos et ole vielä seuran jäsen, voit etsiä itsellesi sopivan seuran osoitteessa tennis.fi/seurat. Rekisteröityminen Tennis-ässään tapahtuu menemällä osoitteeseen tennisassa.fi. Valitse oikeasta yläkulmasta kirjaudu. Tässä kohtaa voit kirjautua sisään, jos tunnukset ovat olemassa. Meidän pitää kuitenkin vielä rekisteröityä, joten valitaan oikealta kohta rekisteröidy. Lue käyttöehdot ja hyväksy ne valitsemalla laatikko. Sitten klikkaa seuraava. Kirjoita itsellesi haluamasi käyttäjänimi. Sivu näyttää punaisella, jos nimi ei jostain syystä kelpaa tai on jo käytössä jollain muulla. Anna käyttäjänimen yhteyteen salasana. Huomaa, että salasanan pitää olla vähintään 8 merkkiä ja kirjainkoolla on väliä. Vahvista salasana kirjoittamalla sama uudelleen. Aseta tilille sähköposti ja vahvista sekin kirjoittamalla sama uudelleen. Kirjoita seuraavaksi etu- ja sukunimesi ja aseta syntymäaikasi sekä sukupuoli. Näiden tietojen pitää vastata niitä tietoja, jotka ovat siirtyneet seuran pelaajarekisteristä Tennis-ässään. Joskus rekisteriin merkitään vain syntymävuosi ja silloin Tennis-S muodostaa automaattisesti syntymäpäiväksi 1. tammikuuta. Jos siis oma oikea syntymäpäivä ei toimi, kannattaa kokeilla syntymäpäiväksi 1. tammikuuta. Kun kaikki kentät on täytetty, klikkaa hyväksy. Ohjelma tarkistaa annetut tiedot. Jos tunnistautuminen onnistui, klikkaa tallenna painiketta luodaksesi tili. Tilisi on nyt luotu, mutta se vaatii vielä aktivoinnin. Aktivointilinkki on saapunut viestinä ilmoittamasi sähköpostiosoitteeseen. Jos viestin linkki ei jostain syystä toimi, voit kopioida sen sähköpostista ja liittää kohtaan manuaalinen aktivointi. Voit myös vielä vaihtaa sähköpostiosoitetta, jolloin ohjelma lähettää aktivointilinkin uuteen osoitteeseen. Kun aktivointi on suoritettu, on rekisteröityminen valmis. Pääset kirjautumaan sisään antamillasi tunnuksilla. Jos rekisteröitymisen kanssa on ongelmia tai palvelusta on muuten kysyttävää, Tennisliiton toimisto auttaa osoitteessa toimisto@tennis.fi.